mennään, mennään. Tää on vielä tuolla. Siellä on joo, ja tuolla on joo. No ota vaan. Sä voit jättää ne vaikka siihen. Täällä ollaan Kalajoen hiekkasärkillä. Kyllä hieno paikka. Tuppas minua sanomaan tänne kameralle, onko hauskaa olla Kalajoella? On hauskaa olla Kalajoella. Niin, tai, niin onko hauskaa olla? Onko täällä hauskaa? Joo. No niin. No niin, ensimmäinen lohoviikko ja täällä Kalajoelta oltu nyt sunnuntaista tähän tiistaihin ja nyt lähdetään ilman kotia päin. Rullahiirettyä on täällä tullut, sun pitäisi 2 lenkkiä päivässä, mutta ei mitään pitkiä, 25-30 välitä suurin piirtein, mutta joka päivä on tullut tehty, että tästä PK-lenkkiä vaan kun tästä perhelomana yhdistellä, niin ei mitään hirveän pitkiä lenkkejä piti lähteä tekemään, mutta kumminkin määrällisesti on tullut ihan hyvää ja ei mitään tehoja, että siinä tosiaan se viimeinen työviikko, niin loppuviikot aika rennosti siinä, kun vähän tuntui, että pientä, jotenkin sitä pientä väsyä ja huomasta varmaan jotenkin, kun loma lähestyy, niin otin sitä aika kevyesti se loppuviikot, ei tullut oikein mitään ihmeempää tehtyä sillä viikolla, että nyt huomaa, että on ihan hyvät virtatasot ja tullut kumminkin tähän nyt kolmeen päivään suurin piirtein 150 kilometriä rullahiihtoa. Ja Kalajoista sen verran sanoo, että niin kuin näin hiihtäjän kautta urheilijan kautta, niin onhan täällä kyllä tosi mahtavat puitteet, että ei mitään isoja niin kuin mäkiä ole, mutta rullahiihto reitit, uutta asfalttia on moneen paikkaan ja sanotaan melkein parhaimman kuntoiset niin kuin rullahiihtotiet, mitä on tullut koskaan hiihtänyt. On kyllä hienoa pätkää täällä, että suosittelen kyllä. Ja juoksemassa en ole käynyt, mutta niitäkin näyttää olevan reittejä. Että kyllä täällä on niin kuin hieno kyllä reenaallakin ja lomailla samaan aikaan. Että suosittelen kyllä, että
jos tänne tuloa, niin antaa ottaa rullat mukaan. Tuossa on kyllä hienoja reittejä. Jees, me lähdetään pikkuhiljaa tänne. Vielä tultiin käymään tällä meren rannalla ja sitten lähdetään kotiin päin. No niin, Kalajolta kotiurttuja. Eilen pirin tosiaan, kun tultiin takaisin, niin ihan lepopäiväisestä aktiivista palauttelua, että vähän pyöräily siinä, mutta ei mitään ihmeempää. Nyt ollaan tosiaan keskiviikko aamupäivä, tultiin tänne Haalin kentälle juoksemaan vähän vetoja, taas tonnia. Saa vähän tuolle jalollekin taas rasitusta. Niin tultiin tosiaan Mimosan kanssa tänne näin. Mimosa tosiaan kotona vielä, joutuu aina yhdistelemään. Tuolla se kiltisti istuskeloi ja kattoo noita videoita, niin menee sen verran, että nopeasti homma pakettiin ja sitten kotiin. Mutta katsotaan, laitetaan jälkeenpäin, että mitenkä tänään irtoaa verot. Onko yhtään helpompaa? Hyvältä tuntuu. 4 vetoa vedetty ja viimeisimmällä tuli jo sanotaanko, että kovin kilometrivauhti, mitä tähän mennessä. Että vielä tuntuu, että varaa kiristää. Kyllä huomaa, että kun on tullut vedettyä näitä vetoja nyt, olisiko tämä 4. vai 5. kerta, niin kyllä ne vaan pikkuhiljaa, vaikka nyt mitään PK-juoksua ei ole hirveästi tullut, mutta huomaa, että kyllä se hapeotto vaan rupeaa parantumaan. Että katsotaan nyt pikkusen pidempi, pidän parin minuutin palautuksella, mutta nyt otan joku 2,5 minuuttia, 3 minuuttia tämän 4. veron jälkeen ja katsotaan sitten kuinka nuo viimeiset vedot, montako vedän vielä, niin tällä näin. Ja Mimmukin viihtyy, vai mitä? Hyvin on viihtynyt. Videoita katsellees. No niin, verot vedetty. Eli 8 kertaa tonni tuli vedetty, että nyt tuli niinku määrällisesti isoja. Oli kyllä kulkukin parasta, että se huomaa, että kehittynyt on, mutta niinku, 2019 silloin loppusyksystä niin tuolla tassuralli juostiin, niin suurin piirtein, no se oli pikkusen vajaa 10, niin silloin kilometrivauhti oli 3.41, niin nyt on verot ollut, no tänään oli kovin veto, taisi olla suurin piirtein 3,5 minuutin luokkaa, että kyllä siitä juoksukunnosta ollaan kaukana vielä, mutta kyllä tässä kehitystä on tullut kyllä, että jos ajatellaan, silloin kun ensimmäisiä vetoja aloitte, niin yleensä melkein kun mä aloitan aina keväällä vetoja vetämään, niin melkein lähdetään sitä 4 minuutista eteenpäin sitten pikkuhiljaa nostelleen ja niin. Mut ihan hyvä kulku tosiaan oli ja tohon vielä päälle tuli pyöräilyä, kun me poljettiin Mimosan kanssa pyörällä sinne Haalin kentälle ja sitten niin verot siellä ja sitten vielä poljettiin tossa joku sellainen melkein 30. Tietysti kyllä tuolla sähköpyörällä sillä sai ihan hyvää tuollaista kevyttä poljetta, että saa jalkoihin vähän rullaavuutta, että lähtee palautumaan nuo jalat. Aktiivista palauttamista se voi sanoa, että ei se mitään urheilua oikein ollut, mutta liikkumista kumminkin. Nyt ollaan tässä kotosalla ja voi olla, että illalla teen vielä tosiaan rullahiihtolenkin sitten toisen setin sitten siinä. Ja nämä on melkein ollut parhaat nämä mun Nypalansen, onko nämä nyt Feel Core Sonicit, millä mä oon juossa. Nämä on ollut melkein parhaat, olisit niinku justin kympin matkoille, mitä kympi alhaapäin siitä, niin ne on ollut melkein niinku parhaimmat, mistä on tykännyt.